Hiamaakomista terve! Nyt mä esittelen teille meidän Dragster Fun niskatuki DVD-näytöt. Ja jos sulla on esimerkiksi lapsia, niin takapenkin saa hiljaiseksi näillä laitteilla. Nämä vaihdetaan omien auton niskatukien tilalle ja silloin sulla on 2 itsenäistä DVD-laitteistoa pelikoneineen autossa. Nyt me katsotaan mitä pakkauksessa sisältyy ja sen jälkeen me tutustutaan enemmän laitteen toimintaan. Eli pakkauksessa on mukana 2 kappaletta tällaisia niskatyynyjä, mihin on sitten kiinnitetty tällainen DVD-laitteisto. Näitä on tosiaan 2 kappaletta siinä pakkauksessa. Tarvittavat johtosarjat, eli virtaa ja sitten videokuvan ja äänen siirtoa varten sekä sisään että ulos. Sitten tässä laitteessa on mukana tietysti englanninkielinen ohjekirja, sovitusputket, eli jos sulla on 8 tai 12 millin nämä putket siellä autossa niskatuissa, niin näillä sovitepaloilla saadaan sitten jompaan kumpaan sopimaan. Sitten siellä on kaukosäädin, josta voidaan sitten nämä kaikki toiminnot ohjata, ohjelmoinnit. On satoja pelejä tällaisella pienellä CD:llä ja sitten 4 kappaletta näitä vähän niin kuin Nintendo-ohjaimia. Siellä on mukana muun muassa NES-pelejä, niin niitä pääsee sitten koko takapenkki pelaamaan. No niin, eli kyseessä on laite, joka toimii niin DVD-soittimena kuin CD-soittimenakin. Laitetaanpa tästä pyörimään nyt elokuvaa sieltä kaukosäätimellä. Myöskin näillä laitteen näppäimillä voi tehdä nämä tarvittavat toimenpiteet. Ja jos me halutaan kuunnella musiikkia, otetaan luukku auki, vaihdetaan sinne musiikkilevy sisälle ja musiikki alkaa sitten, kun me suljetaan tää luukku, tai sitten me voidaan käskyttää sitä tällä kaukosäätimellä, josta voi sitten säätää muitakin toimintoja, eli äänen ja kuvan erilaisia asetuksia. No niin, nyt meillä soi musiikki siellä takapenkillä ja musiikki taitaa olla sen tyyppistä, että se ei välttämättä ihan kaikille sovi. Niin sitä varten meillä on tässä laitteessa erilaisia äänen ulostuloja. Eli sen lisäksi kuuluu näistä kaiuttimista, mitä laitteeseen on sisärakennuttuna. Se voidaan ottaa myöskin ulos normaali kuulokkeella tai sitten infrapunakuulokkeella. Tässä on sisärakennettu infrapunalähetin ja sen lisäksi tässä on vielä FM-lähetin sisärakennettuna. Eli tää koko musiikki tai elokuvaääni voidaan ottaa ulos myöskin auton omista stereoista. Eli tämän laitteen lähetystaajuus ja auton stereoiden vastaanottotaajuus saadaan samalle tasolle, niin se tulee helposti. Ja nyt me kuunnellaan tässä CD-levyä. Sen lisäksi siinä voi tietysti katsoa näitä DVD-elokuvia ja MP3-levyjä, eli sinne saa silloin satoja biisejä yhdelle levylle. Niin tähän voidaan liittää myöskin SD-muistikortti. Liitetään SD-muistikortti tänne paikkaansa ja siellä oleva elokuva tai musiikki tai valokuvat, niin voidaan katsoa sieltä. Nyt me valitaan täältä muistikortti tällä kaukosäätimellä. Katsotaan mitä siellä on sisällä. No siellähän on meillä dingoa muistikortilla ja sen lisäksi tähän voidaan kytkeä tosiaan nämä edellä mainitut, niin tämä tukee myöskin USB-musiikin siirtoa, eli MP3-soittimen tai sitten muistitikun saa tähän myöskin tähän laitteeseen kiinni ja tarvittavat piuhat on kaikki mukana. Eli pakkauksessa tosiaan on näitä laitteita 2 kappaletta, 2 niskatyynyä, joissa molemmissa on itsenäiset CD- ja DVD-soittimet ja sen lisäksi niissä on tällainen NES-yhteensopiva pelikone. Ja siellä on myöskin sitten nämä peliohjaimet ja pelilevy, jossa on satoja NES-yhteensopivia pelejä. Ja laitteen liitännät on suhteellisen helpot, eli jokainen teistä itse rakentaja osaa ne varmasti kytkeä. Eli plus- ja miinusnavat kytketään tietysti auton virtajärjestelmään tai tupakan sytyttimeen. Ja kumpikin näistä niskatukilaitteista voi toimia joko isäntänä tai sitten orjana. Eli toisesta toiseen kytketään ristiin nämä laitteet, niin sen jälkeen kumpikin laite voi joko syöttää eli toisesta laitteesta kun katsotaan, niin toisesta voidaan katsella tätä elokuvaa lyhykäisyydessä näin kerrottuna.
Eli jos sulla on muksu ja auto täys, niin näitä peliohjaimia täällä pakkauksessa on kaiken kaikkiaan 4 kappaletta. Eli koko takapenkki pääsee kyllä pelaamaan ja vaikka etupenkkikin. Ja yhdellä pelilaitteella voi aina pelata 2 henkeä, eli täällä on kaksi peliporttia kummassakin laitteessa. Ja jos on vaikka sisarukset 2 ja 2, niin heillä molemmilla on hyvät pelisessiot sit siellä takapenkillä. Ja tosiaan vanhempi ei tarvitse kuunnella sitä ääntä, mitä siitä pelissä syntyy, vaan voidaan langattomilla kuulokkeilla tai tähän kytkettävillä nappikuulokkeilla tosiaan rajoittaa ääni sitten kuulumaan pelkästään pelaajille tai elokuvan katsojille. No nyt meillä on tää mukana pakkauksessa tuleva peli-CD tuolla laitteen sisällä ja se on käynnistetty. Niin ruvetaan valitsemaan täältä näitä pelejä, mitä onkin muuten todella paljon. Mutta toi sammakkopeli kuulostaa tässä kohtaa aika mukavalta. Ladataan peli ja ryhdytään pelaamaan. Hävisimme. Pelejä on tosiaan paljon, siellä on seikkailupeliä ja taistelupeliä ja kaikkia. Ja muitakin pelejä voi ladata, netti on niitä pullollaan. Laitat vaan hakusanaksi Googleen NES-pelit load, niin sieltä tulee satoja ellei tuhansia erilaisia pelejä, mitä tähän voidaan ladata. Eli Trackster One-laitteisto on kyllä hintaansa nähden erittäin monipuolinen ja laadukas laitteisto. Tällä hinnalla saa normaalisti niskatukinäytöt ja tässä me puhutaan kokonaisesta multimedia-kokonaisuudesta ja pelilaitteistosta. Mä voin omasta kokemuksesta kertoa, mulla on 2 lasta. Ollaan monella pitkällä matkalla oltu siinä tilanteessa, että lapset kysyy, että eihän me olla vielä perillä, kun normaalisti tulee tätä, joka me ollaan perillä, onko pitkä matka. Ja vielä sen verran tästä laitteistosta, että tämä on saatavana mustan kenonahkan lisäksi myöskin veikenä ja harmaana. Ja luonnollisesti laitteen tämä kehys myöskin on samassa sävyssä, eli tämän saa oman nahkapenkin tai kangasverhoilun kanssa tyylikkääksi kokonaisuudeksi. Ja tää eittämättä myöskin nostaa auton arvoa, eli tää on todella tyylikäs ja arvokas laitteet. Meillä on valikoimassa myöskin laitteita, mitä voidaan optiona liittää tähän laitteistoon. Tässä on tällainen langaton peliohjain, toimii infrapunaportilla. Sen lisäksi voidaan sinne laittaa tällaiset langattomat kuulokkeet. Erittäin hyvä pointiset langattomat kuulokkeet, joita voidaan käyttää myöskin kotona tai tietokoneessa. Eli täällä pakkauksessa on kaikki tarvittavat johdot ja latauslaitteet ja sitten infrapunan lähetteet.